AdLaunch on tekoälyavusteinen selaimessa toimiva videomainosten luomiseen tarkoitettu palvelu. No, mun tausta on mainosten ohjaamisessa ja huomasin viimeisen 5 vuoden aikana, että somekanavat on tuonut valtavat paineet yrityksille tuottaa enemmän sisältöä. Video on kuitenkin edelleen keskimäärin aika raskas tuotantoprosessiltaan, niin me yritetään ratkaista se, että asiakkaan ei tarvitsisi tilata aina kuvaajaa tai tuotantoyhtiöä tekemään videoita, vaan että voisi osan siitä viestinnästä tai markkinoinnista niin tehdä markkinointihenkilö yksin ja julkaista sen alle 20 minuutissa. Really should start creating cool videos and drive more traffic to your website. No, Daniel, I have real work to do. Don't get slapped with a fish. Create more videos for your business. No, tällä hetkellä se toimii niin, että voi mennä osoitteeseen adlaunch.com, rekisteröity palveluun ja aloittaa tekemään videon, joko jos on omaa olemassa olevaa materiaalia, se tukee suurimpia pilvipalvelutallennuspalveluita, tai sitten valitsemalla suoraan meidän valmiiksi lisensoidusta kuvapankkimateriaalista. Eli etsii hakusanoilla, sanotaan vaikka matkailuun liittyvää videosisältöä, yhdistellä näitä ja luoda tekstejä ja logon voi lisätä päälle ja sitten julkaista sen videon suoraan somessa. Videomarkkinointi on ylipäätänsä valtavan vallankumouksen kourissa. Facebook itse arvioi, että vuoteen 2021 mennessä 100% Facebookin sisällöstä olisi video, ja se on valtava muutos. PK-yrityksille tämä on tietysti siinä määrin haastavaa, koska he haluaa käyttää samoja tapoja markkinoinnissaan kuin isot yritykset, mutta budjetit ei ole missään nimessä kasvanut samassa suhteessa, joten me nähdään, että me ratkaistaan toi ongelma tarjoamalla PK-yrityksille tehokkaita työkaluja tehdä samanlaista sisältöä kuin isot yrityksetkin tekee. Ensinnäkin pitää olla ytimekäs. Eli Facebookin keskikatseluaika tällä hetkellä on jossain 11 sekunnin kieppeillä. Eli ihmiset on hyvin herkkiä sitä feedia selatessaan, niin lähtee katsoa seuraavaa videoa, ellei se jotenkin heti puhuttele niitä. Eli pitää aidosti tehdä jotain sellaista, mikä kiinnostaa. Sen lisäksi pitää kuitenkin tuoda se oma viesti jotenkin nopeasti, mikä hyöty niin katsojalle on siitä sisällöstä. Ja myöskin, että ylipäätänsä yrityksen nimi ja brändi jäisi mieleen. Noi on ehkä semmoiset niin kuin tärkeimmät.